Kaikki maailman mä et laskenut, edes taskulaskimellakaan. Ehkei laskin mäkimiehen käteen sovikaan, mutta mäkisukset kunhan alle saa. Se on kuulkaa semmoinen juttu, moni meistä on laskujen tuttu, mutta kuka muu voisi edes haavistaa sitä tunnetta mahtavaa. Kun lähtee lentoon hyppyrin nokalta, saa olla hetken rauhassa ilmassa, kotkan lailla saa viidellä ihminen, vain mäkimies voi tietää sen. Moni kysyy, että onko mitään järkeä noista hyppyreistä ponnistaa. Siinä saattaa vaikka jäsenensä särkeä tasamaalla.